Lauta. Et vissiin Voidaan kokeilla, onko munat alle? Joo. Meikö vaara-alueen ulkopuolelle? Ei, savupiipusta. Antero. Pallaa se kanisteri. Elää saatana polta kanisteria. Savupiipusta. Savupiipusta. Ei, pitäis pikkusen jättää niinkö... Joku pitää leikata tuo nurmikkokin. No, mä voinkaan ostaa. Että varuut, että me Et toi kaata. Käyttämättä ei pilata, siitä lähetään. Siitä mäkin äsken kaatoin, mutta... Joo, niin. anna olla jo hittolle! Kanisterikin pallaa sanoo. Vittu kun oli aika kuuma. Saatana. Oli aika kuuma. Joo, lämmittää tänne. Joo. Taas panako mulla tuossa? Jos ei ole lämmin. Panako mulla saatana? Saatana kävi niin kuuma. Kikkeli sulta pois. Se ei oo uutta. Ei oo pensaa. No niin uudestaan. No enää nyt vittu! Oikeesti, Antero, nyt loppu. Joo. Oi hyvä. Ei palaa perin. Pallaa peri. Ei palaa. Pallaa, hyvin pallaa. Hei Antero! Antero. Vittu meidän pitää koko juonut siinä pensoilla mennä. Niin, hei, ei oikeesti. Meidän pitää Oikeesti, koko lopeta, juonut lopeta. mennä niillä pensoilla. Lopeta. Rilliä saa jo vielä vähän. Perkele. Mä voin ostaa